Moi! Mä oon Risto Martikainen. Ja mä ajattelin viiä teijät nyt sit auton tunauksen maailmaan. Että auton tunaus on niinku mun elämäni. Mä rakastan tätä. Kerro vähän millaista on, millaista kulttuuri on, millainen porukka tässä on ympärillä. Ja vähän paljon siihen on mennyt rahaa ja tällaista. Jos lähdetään ihan katsomaan millainen on tunauksen maailma. Tämmönen on tietty, että on tämmöisessä piirissä, missä ajellaan hirveesti, niin bensaa kuluu. Mullakin on 1300 kuutioinen kone tässä. Siihen sit laitettu kaikkea pientä kivaa semmoista, ettei se niinku ihan oku oo. Niin bensaa menee niinku ihan hemmetisti. Niinku vähän väliä saa käydä tankkaamassa. Mun ei nyt oo kovin erikoinen. Mä en oo hirveesti kerennyt. Tää on kesää vähän parempi, että kesällä uskaltaa pitää vähän isommat puskurit ja semmoista. Talven ottaa pois, kun ei niitä viitti. Jos käy joku semmonen sössintä tai joku, niin ne menee sit. Jos sä oot jossain nämmöinen hengaamassa, autokäynnissä parkin päällä. Tosi tärkeää, että musiikki soi. Moni niinku just tietää, että siellä voi... Että siellä on joku. Sitten tämmöisistä auto-uutoisista keinoista. Takasiipi on hemmetin hyvä. Mulla on tämmönen jotain... Mä en tiedä, onko sitä vaahtokumi tai mitä tää on. Kyllä tää niinku antaa semmoinen sporttisen ilmeen tähän näin. Sitten... Täällä on niinku sinänsä sialu. Tai no toinen sialu, kone on tietty toinen. On niinku äänivehke. Nää on mun 6x9. Ne on ihan tommoset Panasonicit, että ne kestää jonkun 500 wattia jatkuvana, 750 piikkeinä. Ja ne on maksanut suunnilleen 250 euroa kappale. Sitten täällä on tää niin sanottu toinen sialu, eli subwoofer. Ja tää niinku antaa sille musiikille sen, että sen niinku se oikein kunnon jytinä. Sitten on just niinku monesti, jos me ollaan jossain porukalla, me ollaan niinku tässä takaluku ympärillä. Ja jutellaan tässä näin ja takaluku auket saa musiikin kuulumaan. Sitten mulla on tää, missä sä oot kuvattu. Mulla nyt on vähän kun tää on uusi auto kuitenkin, niin täällä takaa näkyy vahvisti. Tommoset neon LED-valot on tosi tärkeet. Et ne tuo sit semmoset koreet luukkii siihen. Ne on vähän nyt tommottiin, en mä laittanut niitä kauhean hyvin vielä. Ja Sit on tärkeä. Niin on konehuone. Eli se on sinänsä se auton toinen sijalu. Et se on joku toinen, että jos olet jossain parkis, niin konepelti. Sä voit esitellä sitä koneet niinku... Mitä koneet? Mulla on nyt tämmönen 12 valojen vehje. Ja Sit soundit on tosi tärkeet. Niinku auton soundi. Mullakin on tämmönen, me kutsutaan sitä sinänsä niinku kaveripides rähinäputkeeksi. Saataan vähän tämmöstä.
Ja mitä nyt tulee tietty ne koneäänet läpi. Niin kuin tästäkin kuulee, että takaa päästä kuuluu, onkin semmonen oikein niin kunnon pärinä. Ja renkaat on hyvä kääntää, että näkee niin kuin, tolkua näkee hyvin vanteita. Mun nyt ei oo vanteita, että tota noin niin... Mun meni noin, mun olisi vanhusautosvanteet, kun mä sen sössin. Tosa alkutalvesta. Niin mulla ei ollut tähän varaa vielä ostaa. Siksi tota... En mä tänään siksikään viitti välttämättä mennä mihinkään, että ei jätkät näe, että mulla on peltivanteet. Se on vähän semmonen nolo juttu. Ja simmatti. Sit sumuvalot on kans yhdet ja ne pitäisi olla aina päällä oikeestaan. Mun nyt ei oo niitäkään, kun tää ukko vanha auto tässä vaatuu. Missään pitkä. Jatketaan matkaa, mennään kattoon sitä bossia jossain. Se antaa semmoista kuvaa, että sä oot niinku kova jätkä, että sun auto menee. Ja näilläkin on niinku, näillä teillä on 80 rajoitus. Mutta tota noin, niin kyllä monesti mennään ihan vaan helvetistä kovempaa. Mullakin on 2 kertaa lähtenyt kortti ylinopeudesta, nää on vetänyt niinku 120 teille. Oli kyllä poliisit niinku ne ihan hemmetin käärmeissään. Et tota noin, niin ei ne niinku ymmärrä sitä, että se on niinku veres. On pakko niinku päästä vaan. Päästä vaan niinku kovempaa vetämään. Se on semmonen, että on... Se on uskottavuutta tähän touhuun. Että jos niinku ei se auto saa pelkästään näyttää hyvältä, vaan sen pitää myös kulkea. Vois lähteä nyt sit kattoo tonne kaupungille. Jos sä löytäis jotain, että onks tänä illa liikkeen muut tunajia. Mä voisin vähän niinku näyttää, että minusta se olisi. Vertailla vähän kannolia, että taas kapaa. Ja... Katsotaan chikseen. Niin katso, onks se niinku hyvä bossi. Mennään. Tosiaan käymään Posion keskustas. Soitin tos just parit trendit läpi, et tota noin, tulkaa sinne, et nyt on niinku, tarvitsee saada jotain hyvää matskua, et näytää, että on tosi helvetin hieno setti.